Tänään opetellaan trampoliinilla pomppimisen perusteet. Ihan niitä perusniksejä, että sinäkin kehtaat mennä muksujen kanssa sinne trampoliinileikkeihin. Moi, mun nimi on Kerkkis ja nyt näytän sulle, että kuka tahansa on tarpeeksi hyvä trampalle. Tervetuloa mukaan! Ensimmäinen homma on totuttautuminen. Aloita pomppiminen trampoliinin keskeltä ja pompi aluksi ihan oman rohkeutesi mukaan. Lisää voimaa pikkuhiljaa. Kokeile kuinka korkealle pääset ja kuinka korkealle uskallat hypätä. Pompi edestakaisin ja sivuuttain. Näin huomaat, miten joustava alusta käyttäytyy eri suuntaisiin hyppyihin. Vinot alastulot heittävät hyppääjän herkästi odottamattomaan suuntaan. Ensimmäinen temppu, mistä on hyvä aloittaa, on peppuplätsi. Siinä on tarkoitus hypätä pepulleen ja pompata takaisin jaloilleen jatkaen hyppimistä. Peppuplätsejä voi tehdä aluksi käsillä avustaen. Kun opit hyppäämään pepullesi rennosti, niin voit harjoitella erilaisia plätsejä. Ilman käsien avustusta, jaloista kiinni pitäen tai vaikkapa voltin kautta. Hieman jo haastavampi temppu on selkäplätsi. Aluksi se vaatiikin lähinnä rohkeutta enemmän kuin taitoa. Selkäplätsissä olennaista on, että jännität vartalosi ja ponnistat alustasta keskivartalollasi. Jos olet täysin rentona, niin pää retkahtaa taakse ja huomenna on niskat jumissa. Seuraavana onkin sitten se temppu, minkä jokainen haluaa oppia. Se on nimittäin voltti. Voltin opettelussa on pelottavaa pään yli hyppääminen. Siksi pelon voittamiseksi voi aluksi kokeilla hyppykuperkeikkaa. Varmaa on kuitenkin se, ettei hyppy jää keneltäkään niin vajaaksi, että niskoilleen tulisi. Sitten itse volttiin. Voltissa on 3 oleellista asiaa. 1. Hyppää ylöspäin, ei eteenpäin. Sinun pitäisi tulla alas suurin piirtein siihen, mistä hyppäsit. 2. Lyö kädet voimakkaasti alas ja samaan aikaan potkaise jalat taakse. Käsien merkitys on suurempi, joten keskity enempi siihen. Jalat tulevat mukana lähes itsestään. 3. Kolmas asia on kerään tekeminen. Kerään tekeminen ilmassa kiihdyttää pyörimistä ja kerään purkaminen pysäyttää pyörimisliikkeen. Jotta asia ei menisi vaikeaksi, niin kuvittele läppääväsi ilmassa sääriin. Näin kerää syntyy itsestään ja voltin rytmitys on automaattista. Kelataanpa sitten taaksepäin, eli backi. Tämä huikea spektaakkeli päätetään takaperin volttiin, eli backiin. Se on itse asiassa hyppynä helpompi kuin eteenpäin voltti, mutta vaatii rohkeutta hypätä pään yli ja vieläpä takaperin. Ihan samat 3 asiaa kuin äsken, mutta takaperin. 1. Hyppää ylös. 2. Lyö käsillä vauhtia ja potkaise jalat ylös. 3. Läpsäytä sääriä ilmassa, eli teet kerän pyörimisen nopeuttamiseksi. Tässä oli trampoliinihommien peruskikkailua ja nämä hommat opit puolessa tunnissa. Kadeteille tämän opettaminen vie noin 3 varttia. Kiitos kun olit mukana. Moro!